No niin, tervetuloa jälleen kerran vuosittaiselle Rain Recordsin reissulle Pipefest kautta Kuopio, Henry's Pub. Joka vuosi tämän teemme, joka vuosi siitä tulee vaan sekavampaa ja sekavampaa. Teillä on siis ilo taas seurata takahuonetapahtumia ja materiaaleja, joita ei missään muualla nähdä. Itse olen matkanjohtaja Koala Laiho, tuttu telkkarista. Tässä on osa porukastani ja Teppo. Teppo on vähän puheena tänään. Meininkö on todella pöyristyttävän kova ja paita kertoo loput. Itsehän olette. Chia, nyt odotellaan takahuoneessa, että päästäisiin aloittaa. Ei ole hirveästi vielä jengiä, täällä yritetään jotain pyytää, että vähän tulisi porukkaa lisää. Mä haluan nykyään esiintyä kybältä, meille se ei käy, koska meidän pitää päästä. No toisaalta se on ihan jeppiskammaa, päästään vetää nyöpenderiä vähän myöhemmin. Hyvä homma. Odottakaa innolla, keikka alkaa kohta. Hankin niin vuosis fillis on mitä mä meinaan ja opettele kasvattaa ennen kuin alat sheivaa. Neiti ei jättää, neiti hei, tässä on neiti gay. Jos mulla ei oo asiaa, niin vittu kellään ne asiaa. Säynis here! Säynis tunnistaa kunnon rusketusraidat, näkee. Hei, niillä on oikeesti rusketusraidat ihan kunnes. Sun halternekki, se on ihana, mä tykkään tosta rajasta, se on ihana. Mut toi Ronaldo puhuu paskaa. Vittu, että oli kova meininki! Paskan möivä. Tämä oli pöyristyttävä kokemus. Viime vuonna oli kivaa, viime vuonna oli kuuma. Tänä vuonna oli aivan mielettömän kivaa ja vielä enemmän kuuma. Mä en tiedä, voiko tosta enää kuumina. Mä haastan Nellyn Hotin Herre-videon tällä äskeisellä setillä, mitä juuri näitte. Ton kuumemmaksi se ei enää mene. Jos menee, niin tuli kuuma. Juhannus ja Pipefest-mies mittareinen saa sydärin. Haraatse boy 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 boy! Saa vittu mini paniikki, Danny Uniikki vittu what the deal, yo! Mulla on kaksi porukkaa mitä mä ajan. Se on tämä Rähinä Records ja Hanoi Rocks, ei ketään muuta. Kumpi on parempi? Sanotaan, asetit helvetin vaikein kysyn. Mä pidän molemmista. Pidän molemmista ja sanotaan, että näistä pojista mä tykkään sen, että kehitys on koko ajan ylöspäin. Ihan koko ajan. Se tulee sydämestä. Kummilla on enemmän tyttöjä? Hanoi Rocksilla vai Rähinällä? Hei, katson näitä ja luuleeko sä, että kukaan tulee Andyllä kauppaan? Niinku, ei mitään kauppaamaan, mutta niinku, niin no. Kaikki muistaa, miten viime vuonna kävi. Hatelle meinas käydä hassusta ja hiukka kävikin. Tänä vuonna mies on jälleen mukana varustettu luotiliiveillä. Pakko olla, muuten saattaa käydä hassusti. Hammas puuttuu edelleen, ain't shit change. Mä olen olosuhteiden tuolta ja musta oli ihan vitu oikeesti kives Jussi. For real. Sinä, joka katsot siellä vittu oikeesti se, meipä omistetaan haulikoita ja papella kännissä vittu. Mulla on bileet. Mulla on bileet. Tuu
mitä on. Tällä kertaa säästyttiin ihmishenkiä vaurioilta. Harrika ei pudonnut mistään. Illan kohokohtia käydään läpi pikkasen. Olimme noin 20 ihmisen voimin käytävällä huutamassa putkihuutoa. Kello oli varmaan 5. Brittiläinen käki tulee, siitä on potakeekin. Do you realize what time it is? People are trying to sleep in this hotel. Would you close your mouths and shut up? Huutaa täysiä. Siihen ensinnäkin hatetotaisee hänelle, että cup of tea? I'm a cup of tea, man! That's enough! Be quiet! Cup of tea! Sen jälkeen kivistä tokaisee ski to fuck. Päivä kuolettavin läppä. Kova meininki. Nyt lähdetään Pipefestiin. Siellä on vitu hyvä meininki. Vitusti jengi. 10 000 lippua myyty. Odotetaan innolla ilokeikkaa. Jatkamme myöhemmin. Jos joku ihmettelee, mikä tää hattu on. Tää luettiin viime viikon Tiksipirkasta. Jaysta toi meille Tiksipirka. Jos lukee, tää on oivallinen hattu. Tää kamon väritys, se on vaan hämäämistä, se on vaan tyyli, se on tulos muotiin. Tää on siitä hyvä, että täällä voi juoda stökiksen. No meininkin sen kun paranee. Paviani trukkaa ja rallattaa. Se on vaan niin, et jos jäbä bondaa niin, se jäbä kenet saa taakse sodaa niin. En halu koko potti vaan oman osani, ja kun sä vasikot mä pidän tiedot ominani. On tehnyt pari mogakin matkal pari kolari, tehnyt pari oharin, töhrinyt pari sporakin. Ja välillä mennyt vähän liian kovakin, ja vaikka oppiminen kova niin on pitänyt mun moraalin. Ota lasin kuohari ja vapata lohari, niin et lieskat polta irti sun korvatkin vittu porvari. Oot epäkosheri ku sika vartas, mun tulevaisuus kirkas vaikka talous ois harmaa. Jääs varpatas kus tauseni farraa, tein muussa tauseneet ennen ku kasvo yhtään parta karvaa. Siks on johtaja ja seuraaja, hoon solo tippun kohta ja mä oon seuraava. Sun tyttös tanssii susien kanssa. Kapasiteetti susien kanssa. Yeah. On niin, et jopa sepe herää henki, iso Wolfgang Amadeus. Olemme saapuneet once again Pipefestin Backstage-alueelle. Backstagen. Täällä legendaariset setit. Kaikki hyvin odotellaan, että keikat alkaa ihan vähemmän tyyppiä. Pommin paukumaan ja perseet olalla. New Appendellia. Ai mitä me ollaan duunattu? Me ollaan myyty paitoja sun muuten koko helvetin päivä. Me ollaan ollut festareiden paras meininki Pirkan kanssa. Pirkka on päässyt pussaille 12 eri tyttöä. Se on äijä! Hei mama, oot sä vapaa tänä iltana? Mun mielikuvituksella on vaan taivas rajana. Mut kaipaat sä kultaa vai kaivat sä kultaa? Vai vaivat sä päätä sille mitä haluun sulta? Hei mama, oot sä vapaa tänä iltana? Mun mielikuvituksella on vaan taivas rajana. Mut kaipaat sä kultaa vai kaivat sä kultaa? Ja kaivat sä ties mulla yeah. Lopulta katon sua pääst varpaisiin ja keskityn. Pieni testi nyt, oot sä se mitä mä oon etsinyt? Kaikki muuttuu nopeesti nyt, kun ennen eteen ees pari sana vaihtaa ehtinyt. Ja yhtäkkiä nää neidit haluu seksinyt, ja niiden poikaystävät on niiden eksinyt. Mut en mä välitä, ehkä sä käsität. On nuori ja näyttävä niit rähinä jäviä. Se tyyppi, en ehkä muut siis unelman vävy. Se tyyppi, dress to kill sävy. Enkä tarvis tylistiin. Ja Suomesta ostaa vaan boksereit ja sukki, niin sanotti nyt iski. Hymyilet mulle kun antalin aurinko. Ja ton ja sun perään haluisin vinkoo bingo. Ja mä oon voittanut ja voitan sut, kun häntä voitan sut. Hei mama. Tän matkan tarkoitus on aina, Kimmo sanoi, että tän on tultu vaan nussimaan. No niin! Nyt mä lasken 10. Kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, kuka ei mennyt ulos. Ja nyt kaikki!
Tällä mennään. Oliko sinne oli peliäskin? Bileet ovat isossa mökissä, kuin Kurt Cobain olisi täällä. Meninki voi olla outoon, kun yleensä on jotain erikoispielessä. Digan leimos väväristä avas kielessä. Tässä pienessä ahdinkalla viehessä osa sylke. Tää on paskin paskaan, mikä tää on päivän huoneita pornoa. Ei seiso mitään. Semmi. Jos paijaa, niin ehkä mitään. Sehän kävi nopeasti. Fish eye, what's the case? Pysähtyy usein ulkoon kaunis on sisät niin nähty. Siks kerro motiivis haluut kutsun kotiini. Koska mä en halu mitä vitun mutsuu kotiini. Tänään haluun jotain luksuskotiiniä. Näytät siltä tänään vien just sut kotiini. Ei palo, oot sä vapaa tänä iltana. Mun mielikuvituksen lopa taivas rajana. Mut kaipaat sä kultaa vai kaivaat sä kultaa. Vai vaivaat sä päätä sille mitä haluun sulta. Hei mama, oot sä vapaa tänä iltana. Mun mielikuvituksen lopa taivas. Mitä?